Mikä tää alue tässä sit on, mikä pitäis vallata? Mä oon tappanut ihan vitusti porukkaa. Siis se on se alue, mikä mä piirsin. Mä oon se alue, mikä siinä mä oon. Se neljä. Mutta mä oon tappanut tätä ihan vitusti porukkaa. Red 1-1-5-0-2-6! Niin joo, mä oon sillä alueella just. Tää on just se alue. Contact! Se on tavallaan meidän vallassa. Run! Mä osuin siihen. Ei kuolla. Helmi. Mut siis se oli oikeesti jostain yhdestä fragista kiitti äkkä. Siinä yhdessä kohtaa. Mut kun sä spafnasit, niin sit sä ehdit tuleen takasi. Vittu mä ärsyttää. Väittäsi. Se oli ihan tumpi äänestä kiinni. Ehkä en tii. Mut se oli ihan hauska. Haluatko saattaa jotain uusiksi? En mä toin sen verran sumun. Ehkä se sumu on millisten liikoo.